Nyt pääsette katsojat ihailemaan Anakan vuoristoista ylänköä terävine huippuine ja syvine rotkoinen laakeripuiden peittämä alue on täynnä viehättäviä kyliä. Moi vaan hyvät katsojat. Minä olen seniori-tubettaja ja teen YouTube-kanavalleni lähinnä karavaanailuja ja matkailuaiheisia videoita. Olen nyt kohta 4 vuotta sinne tehnyt videota, siellä on 350 videoa. Juuri näistä aiheista, mutta tietysti jonkun verran on muun muassa autoilutapahtumista, Amerikan auto cruisingeista ja näyttelyistä ja mobilistitapahtumista ja niin edelleen. Olen käynyt Italiassakin kerran Torino automuseossa. Jonkun verran tykkään kuvata myös luontoa, luontokuvauksia, lähinnä koskia ja luonnonpuistoja ja niin poispäin. Ei muuta kuin tervetuloa tämänkin videon pariin, ja jos tykkäsit, niin peukuta, ja mikäli tykkäsit oikein hyvin, niin tilaa kanava. Näkemisiin. Puerto de la Rutsista on kätevin mennä Anakan vuoristoon esimerkiksi vuokra-autolla. Sinne on parikin reittiä, eli Santa Cruzin tai Lakunan kautta. Me ajoimme tällä kertaa Anakan Santa Cruzin kautta. Kiertelimme päivän Anakassa ja palasimme Lakunan kautta takaisin Puerto de la Rutsiin. Tiethän täällä ovat hyväkuntoisia, että kyllä täällä kelpaa ajella. Olemme nyt matkalla Playa La Teresetasin rannalle ja sieltä jatkamme sitten matkaa aikanaan Anakan vuorille. Niin, tervetuloa hyvät katselijat. Olemme nyt Playa Teresitasin rannalla täällä lähellä Santa Cruzia ja Teneriffalla. Ja tästä sitten jatkamme matkaa tuonne Anakan vuoristoon. Sellaisia melko loivia serpentiiniteitä myöten. Jonkin verranhan täällä näkee näitä kalastaja-aluksia ja tuossa edustalla on myös valtameritankkereita. Tällaista asutustakin täällä sitten on koko ajan taloja tuolla vuorten rinteellä ja kaikenlaista kasvillisuutta niin poispäin. Serpentiiniteitähän täällä sitten on, mutta jos laitetaan asteikolla 1-10, niin nämä ei ole mitään pahoja. Olisiko niin kuin 6-7. Täällä on erittäin hyvä ajaa kyllä. Pikkasen kapeita teitä, mutta hyväkuntoisia ja ihan mukavia ajella. Ei meillä ollut mitään hätää näillä teillä tällä pikkuvuokra-autollamme. Tässäkin näkyy näitä kasveja nyt, mitä täällä on erilaisia. Minä hänen hirveemmin niitä tunne. Täällä on myös sitten noin kilometrin korkuisia nämä vuorenhuiput ja ne on täysin kasvillisuuden peitossa, että tämä on siitäkin erikoinen paikka. Nyt meillä on tässä Takananan kylä ja se on siellä oma hieno paikka lähellä merenrantaa tietysti ja täältä ylhäältähän sinne on ihan huippunäkymät. Tällaisia myös korkeita muodostelmia täällä näkee kylien perää. Täällähän on kaiken kaikkiaan 26 pikkukylää. Anakan seudulla on myös runsaasti merkattuja erilaisia vaellusreittejä. Tässä ollaan Roque de las Bodegasin kylässä ja sen kahvilassa ja se oli oikein mukava paikka. Siellä todennäköisesti pystyisi vaikka matkailuautolla olemaan hyvinkin puskaparkissa. Siinä oli aika tilavat parkkialueet ja jos joku on sinne menossa, niin kyllä suosittelen. Tässäkin niin oli linja-auto tuossa juuri äsken ja se oli tuonut turistiryhmän tuonne kahvilaa kahville. Täällä ne autiat menee justiin paikkapaikkoon ihan meren rantamilla ja kiva ajaa autolla ja samalla ihalla merimaisemaa. Kalastuksestahan nämä elää enää on osittain kalastajakyliäkin tietysti täällä päin. Tuollainen korkea kalliomuodostelmakin tuossa oli, joku näkyvällä paikkahan sekin tuntuu olevan. Se oli oikein aidattu sinne kulku. Nyt tullaan näihin hienoihin paikkoihin täällä. Ja kuten huomaatte, niin lähes kaikki, mikä saadaan viljelyyn, niin on käytetty maa hyväksi, niin kuin tässäkin oikein komeasti on tuollaisen pulpettimaisesti tehty nuo pengerrykset. Olin jostain lukeminen, niin että näissä kylissä ei liioin ole hotelleja. Nyt tullaan Mirador Pico del Inglesin näköalapaikalle ja sieltä oli huippunäkymät tuonne joka puolelle.
yllätyttiin oikein kovasti Vuokon kanssa paikasta. Niin kuin näette, niin nämä on hyvin tuotannon tehtyjä näiden paikat, mitä näitä on vähän näköalapaikkoja, mutta sitten ne mitä on, niin ne on laadukkaasti tehty. Täältäkin oli huikeat näkyvät tuonne vuoristoon. Se Vuokko meinasi nukahtaa ihan tuohon, se tykkäsi niin kovin olla tuo paikalla. Ja kyllähän se isäntekin nautti olostaan, mikä ettei. Tästä sitten alkaa paljastumaan, kuinka syviä vuorenrotkoja ja vuoria tuolla on, että ne on syviä laaksoja ja jyrkänteitä ja kaikki on kasvillisuuden peitossa. Kukkien ja kasvien pensaiden monenlaista. Hieno paikka, kerta kaikkiaan. Tonne haluaisi aina uudestaan ja uudestaan. Erilaisia kukkia tässäkin, minä en ole niin hortensioiden asiantuntija, niin en osaa kertoa niistä. Simanan kylä Atlantin reunalla. Tällaisia laakeripuun peittämiä teitä täällä on paljon, eli ne tulee tällä lailla laakeripuut tuolta teiden päälle ja peittää. Niistä vähän aina valuu jopa vettä koko ajan, että on aika kosteita. Tai voi sanoa, että erittäinkin koste. Laakeripuumetsät on nykyisin niin harvinaisia, että ne ovat joka puolella Eurooppaa rauhoitettuja. Nyt näemme, kuinka paljon täällä on naavaa. Sitä on todella paljon ja tässä nämä korkeat naavat paljastaa sen myös, että siellä on tosi puhdasta se ilma hengittää silloin, kun naavaa kasvaa. Ja sen kyllä me tunsimme. Hetkisen kuluttua me Vuokon kanssa jahdetaan tuonne laakeripuumetsään sellaiselle vaellusretkelle merkatulle. Valistan tässä ihmisiä, ketkä haluatte mennä sinne retkelle, niin otatte vähän paremmat varusteet, mitä meillä oli mukana. Meillä oli vähän liian kevyet kengät siellä ja me oltiin aika kurasia sitten loppuun, koska me oltiin selvitty sieltä. Eli kunnon vaelluskengät mieluummin sellaiset, mitkä pitää vettä. Ja sitten kumisaappaatkin menee hätätilassa, ei siinä mitään. Paimensauva, kävelysauvat on oikein hyvä olla siellä ja ehdottomasti juotavaa mukaan. Kyllähän siellä sitten retken päässä pääsee juomaan, siellä on sellainen kahvioki ja siellä sitten saa niitä palveluita, matkamuistoja ostella sieltä, mutta näillä eväillä pääsette ainakin ekalla reissulla helpommalla kuin me. Terve menoa. Olemme nyt täällä Anakan laakeripuumetsässä ja täällä on hirveän kostea, tämä erittäin hyvä ilma hengittää. Tätä on sitten vissiin kilometriä eteen tätä tällaista mäkistä ja kivistä kallioista maastoa toistuu koko ajan täällä paikasta toiseen. Vuokko siinä varovasti yrittää mennä alaspäin. Tästä näkee kuinka puujuuret on täällä näkyvissä. Korroosi on syönyt tuota maata, tuosta juuret tullut näkyviin. Tästä saa vähän kuvaa. Tätä on sitten satoja hehtaareja täällä. En osaa vielä, ei ole selvinnyt mulle pinta-ala. Eli pinta-alat on huikea 14 419 hehtaaria. Tällaisia ylikulkusiltojakin täällä matkan varrella sitä jonkun verran on. Maisemat on huikasevat. Kyllähän täällä koko lailla kosteita on. Ja tollaista liejuakin paikka paikoin. Tästä saa vähän kuvaa tästä. Kuinka ihana paikka tää on. Ilma on tosiaan niin puhdasta ja niin helppoa hengittää. Jokaiselle suosittelen tällaiseen paikkaan käymistä. En tiedä, saako tästä selvää. Tämä on aika jyrkkä tämä mäki ja älyttömän kivinen ja mutanen ja vaikka mitä täällä, kantoa ja juurakkoa ja kaikkea on oksia tien yli. Tuli vaan mieleen, jos täällä nilkkasan nyrjäyttää, niin millä ne täältä poistuu. Ei tänne pääse mönkijälläkään. Tuossa kaiketi viimeiset hankalimmat esteet, sit alkaa helpottaa.
Se oli rankka nousu, ei mihinkään. Tänne kannattaa tulla kyllä kumisaappaat jalassa ja sauvat mukana. Tai ainakin paimensauva, niin kuin noilla monilla näkyy olevan. Paimensauvaa tai kävelysauvaa olisi monin paikoin kyllä tarvittu. Vielä vähän haittoja ja esteitä siinä. Kai se alkaa jo loppusuorella olemaan. Tuolta ryteiköstä selvittiin. Nyt aletaan olla jo näillä pitkospuilla täällä. Helpottaa kulkua huomattavasti. Minulle tämä oli verrattain raskas vaellus keuhkovaivojeni vuoksi. 2 vuotta aiemmin, vuonna 2014, olin melkoisen suuressa keuhkooperaatiossa, joka kyllä onnistui ja selvisin siitä hyvälle jatkoajalle. Pientä haittaahan siitä jäi hengittäessä, kuten ehkä äänistä voi päätelläkin. Nyt alkaa retkemme ole loppusuoralla täällä Anakassa. Jos joitakuita kiinnostaa, niin kannattaa varata hyvät makkarat ja eväät mukaan. Täällä on näitä rillauspaikkoja runsaasti. Kertoilen tässä vielä paluumatkalla hiukan kevennyksenä Anakaa ja sen historiaa. Anakan jylhissä maisemissa Simananassa asutaan edelleen luolissa. Tosin luola asunnoissakin on nykyajan mukavuudet. Anakassa voit törmätä hyvinkin lammaslaumaan tai luonnossa vapaasti kulkevaan kanaparveen. Myös vaeltajia oli useita reitin varrella. Sinä, joka pidät luonnosta, sen hiljaisuudesta ja rauhasta, Anaka on juuri sinua varten. Se on vielä säilynyt massaturismin tuomilta vaivoilta. Toki on myönnettävä, että onhan se huikea palata retkeltä takaisin Puerto de la Rutsiin. Lago Martianitz, merivesialtaat, Puerto de la Ruts. Ota, mä saan tän tästä ensin. Näitä laineita täällä aina tulee, jotain aaltoja. Ihailtua päivästä toisesta.